Huutokauppa Helander ja Mika tässä, terve. Olemme hernepellopujan 8-10 alakerrassa ja täällä alakerrassa meillä on aina näyttö. Mä huomaan tuolla ylhäällä, että ihmiset kysyvät, saako tänne mennä rappuja alas. Kyllä, tervetuloa tänne alas. Täällä on aina näyttö. Eli täällä on huonekaluja, täällä on valaisimia, joskus polkupyöriä ja niin poispäin. Mutta, ja auki, te tiedätte, me ollaan 12-18 arkisia ja lauantaina 10-14. Alakerrassa on myöskin tavaran vastaanotto. Tervetuloa. Kirjoituspöytä, tammea ja avaimissa lukee Buuman. Me ei olla löydetty, ollaanko maakin löydetty leimaa täältä? No niin, ja lukko on aika tiukka. Tämä on helpompi. Eli katsokaa. Tammea. Ei ole mitään mäntyä, vaan kunnon tammea. Katsokaa jalkalistoja. Kuparia, pöllö. Ja vihreä, melkein nahkaa oleva päällystys. Oikealla puolella tammea, jugentia. Jos mä muistan oikein, niin meillä oli yksi tämän tyyppinen, joka meni tosta poikki suurin piirtein. Se oli vähän matalampi. Sama muotokieli. Hyvä kangas, hyvät hyllyt, hienoa työtä. Ja sitten, rakkaat ystävät, Frigadaire. Ja Made Only by General Motors, eli Jenkki jääkaappi. Tämä on vuodelta 1952. Mistä mä sen tiedän? No, siitä, että täällä on kuitti siitä, että viedään jääkaappi 26.4.1952. Ja täällä on sitten osoite Temppelikatu numero C ja siihen aikaan piti aina laittaa johtaja C. Toimivuutta ei ole testattu, mutta ajatelkaa. Olympiavuonna ostettu ennen olympialaisia jääkaappi. Mikäs tämä on? Tämä on hauska. Tätärää. Jääkaappia. Jääkaappi. Ja pakastin. Olisiko tämä 80-lukua? Vau. Ja toi on siitä hauska, että tuon voi laittaa vaikka keskelle huonetta, kun tuo takapuoli on peite. Aivan. Tehdään hokkus pokkus, tanssitaan ympäri. Elikkä kun vaan sähköä saa, niin olohuoneen keskelle voi laittaa tämmöisen tornin ja kysyä vierailta, että mikäs tää on. Ja tämähän aukeaa tämä takaosa sitten, että täältä pystyy sitten. Joo, ja täällä on sitten voi putsata noita, niin kuin jääkaappi pitää putsata takaa, muistakaa se. Muuten voi käydä hassusti. No niin, sitten jatketaan matkaa. Katsokaa tätä. Mä en tiedä nyt takia, kun tämä on niin ahdas, mutta täällä näin. Mitkä koristelut. Vihreätä lasia. Mä voisin kuvitella, että tämä on Buumanin, koska avaimessa lukee Buuman. Katsokaa tätä koristelua tässä näin. Ihan mieletön kirjahylly, eteishylly, kaunis koristelu, uskomattoman kaunis. Täällä on sitten hieman muuta kalustoa. Eli täällä on tämä yksi ryhmä, sohva, talonpoikasta, mutta siirrytään tonne. Niin kuin tiedätte, niin meillä on yläkerrassa aika paljon puukkoja. Ja keräilijä rakensi puukoille tällaisen kelohongasta vitriinit. Ja tämä on muistaakseni melkein 4 metriä. No sanotaan näin, että melkein, eli yli 3 metriä. Ja tälle löytyy kaveri. Eli tämä oli ylähylly ja tämä oli alahylly. Ja tuolla on kaikille puukoille omat raot, mihin ne voi laittaa. Ja lasivitriinit, ei lukollisia, mutta siihen pystyy laittamaan lukot, jos haluaa. Katsokaa näitä. Sitten tässä tulee pari mun suurta favoria. Mä en voi olla ihailematta tätä
muotokieltä, tätä kaunista puuta. Ja tässä näkee sen alkuperäisen värin. Aurinko ja näin poispäin. 1800-luku. Osa nupeista lähtenyt irti. Eli täällä on rumat ruuvit. Mutta ja katsokaa näitä töitä täällä. Löysittekö salalokeron? Ei ole. Ei ole salalokeroa. Näissä aina on salalokero. Tässä on vielä erikseen tällainen kirjoituslipasto, mallia. Mika tykkää. Sitten. Mä melkein voisin väittää, että tämä on kolmoderni marmoria, eli ruotsalaista marmoria, eli silloin tämä on ruotsalainen kaappi. Ja pieniä yksityiskohtia. Tässä voi kirjoittaa. Messinkiä, sirot jalat. Mielettömän hieno minun mielestä. Ja sitten tämä näin. Tämän tyyppinen tuoli löytyy erittäin tunnettu suunnittelija, muistaakseni Scotti, mutta en muista nimeä. Ne poikkeaa vähän siitä, että nämä on hieman liian paksut, sanotaan näin, mutta uniikki kappale. Ja myynnissä meillä, huutokauppa Helanderilla. Sitten mä pyydän, että tehdään pieni lenkki. Muistatteko? Meillä oli tätä samaa sarjaa, nyt me saatiin tällainen pieni pöytä. Eli visakoivua, lasi ja muuta. Tuossa yhdessä jalassa on pieni vika, mutta mikä teos? Ja tämä. Jälleen kerran. Käytetty jalopuuta. Myöskin vähän muuta puuta. Pieni nätti lipasto. Hyvässä kunnossa. Mitä aarteita. Täällä on vielä 2 mahtavaa kaappia. Ja katsokaa tätä kaunokasta. Kuparilyötteet, tammea, jopa hylly on tammea. Katsokaa mitkä mustat koristelut ja niitä on myöskin tässä näin. Tämä menee ympäri tässä koko tämän ihan mieletön. Katsokaa näitä, mikä tämä on suomen? Sarana, niin just, niin saranoita. Katsokaa näitä vetimiä. Eli tuossa on kruunu ja vetimit. Onko nämä kieloja? Jotain sen tyyppistä. Ja täällä on sitten pieniä lokeroita, vähän isompaa. Ja mitä tässä avaimessa lukee? Buuman Oobu. Laatutavaraa. Tästä löytyy laattakin. Tästä löytyy laattakin sanoakin. Täällä. Se. Aivan, täällä näin. Ja ei mikään mahdoton, mahtuu yksiöön. Peili, en ole varma onko alkuperäinen. Ja näki sitten vielä takaa kuinka hienosti se on tehty. Mutta tämä on aarteiden joukossa. Arvostakaa näitä. Voiko näissä löytyisi vielä tekijän signeeraus. Ja sitten liinavaatekaappi. Itse asiassa tuolla oli toinen liinavaatekaappi, joka unohdin, mutta katsokaa tätä aartekoota. Katsokaa näitä jalkoja. Katsokaa tätä pintaa, asettelua. Nämä kaikki tämmöistä. Niin tässä on niin nähty vaivaa niin ihan mielettömästi ja sommiteltu näitä. I love them. Ja sisältä löytyy sitten se tärkeä. Sukat, kalsarit, kravatit ja niin poispäin. Kaikki täällä kunnossa. Uskomattomassa hyvässä kunnossa. Ja jopa nämä sisäpuolen ovet, katsokaa näitä, mitä nämä on tehty. Kelpaa esitellä. Ja jos tässä on tarpeeksi hyllyjä, niin näitä voi ottaa pois tästä, tehdä tanko sitten tähän näin.
suomalaista käsityötä. Ja siinä se sitten taisi olla huonekalupuoli tällä kertaa. Kannattaa tulla katsomaan ja ylhäällä on sitten hopeakaappi Haal piirustuksineen kerran. Ei muuta kuin tervetuloa käymään Hernepellokuja 8-10 ja muistakaa, nautitaan elämästä, hankitaan kauniita esineitä, tulkaa tänne, täältä niitä löytyy. Mika kiittää, Huutokauppa Helander kiittää.